think something new under the sun. You can't take back them things you already done, done. No. You blame things that you do on somebody else. No, ei varmasti. Mä oon puhelinta. Varmaan ruokaa. Vettä. Mulla on aina jano. Mä en hirveesti tanssi, mut sanotaan nyt vaikka jotain latino-reggaetonia, vaikka Bad Bunny tai Rosalia. No varmaan jotkut Abban biisit. Dancing Queen. No, ei ole varmaan mitään semmoista yksittäistä, mutta hyvässä seuraassa käy kaikki. Ai ylpein. No, no mä oon rauhallinen ja tyyni. En mä tiedä. Kai se on ihan hyvä juttu välillä. No ehkä semmoinen rauhallisuus. Että se sopii ihan hyvin tilanteisiin. No, semmoisesta rauhallisuudesta. Kokis. Se ei ole kyllä kauhean salainen. Mä syön koko ajan. Jotain naposteltavaa pitää koko ajan olla. Varmaan suklaa. Missä vaan, mutta nevyin varsin. Mikä on paras suklaa? Joku Fatserin. No, jotain yleensä semmoista vähän vanhempaa ja semmoista mihin osaa sanoa. No mä tykkään semmoista rapista kyllä kuudella eniten. Joo. Varmaan sitä samaa latinoreggaetonia, että jotain Bad Bunny tai Rosalia. Jesse Lingard. Se vaan on. Pitkään ollut ja on vieläkin. Varmaan oma isoveli. Se on ollut pienestä asti. Niin. Aino Lehtinen. Se on vaan niin hyvä pelaaja, että sitä toivoo, että osaisi joskus itsekin pelaa kuin Aino Lehtinen. No, ehkä semmoista tietty kavereita ja sitten semmoista rauhallisuutta. Et tuntuu, että täällä on aika paljon niin kuin, joka paikassa semmoista menoa ja meininkiä, mutta ehkä sinne, just sinne metsää kaipaisi. Okei, toi kuva on tehnyt turkoisua, kun lantaa, missä ei ole. Niin, ehkä niitä kavereita kuitenkin. Ja perhettä. Mä oon nyt asunut Espoossa vähän aikaa ja sitten Kokkolassa ja syntynyt mä oon Lappeenrannassa ja mä oon asunut myös Tallinnassa, että vähän kaikkialta. No, mulla ei oikein oo semmoista. No, ehkä me kipataan tää ja mennään johonkin helpoin. Varmaan joku äitin tekemä pata, en mä tiedä. Aika moni äitin tekemä ruoka. Varmaan wingsit. Mä aika nirsa, mutta varmaan... Mä tykkään pastasta ja tonnikalasta. Varmaan mun siskon ja koirien kanssa silleen rauhassa. Me tykätään kuunnella just musiikkia ja pelata eri pelejä. Kavereitten kanssa jossain metsässä vaikka kävelee ja vähän paistaa makkaraa. Sohvalla. Se, että menis terveys tai joku jalka vaikka silleen, ettei pystyis liikkuu vapaasti. Mä pelkää pimeitä ikkunoita. Pimeitä ikkunoita? Joo. Ei kun ikkunoita. Hämähäkit, ehdottomasti. No ehkä semmonen, ettei jota stressiä asioista, mihin ei voi itse vaikuttaa. Opettele sanoa ei välillä. Ei kaikkialle aina repeä, mut sit mä jossain vaiheessa vaan suostuin aina kaikkeen ja sit mä olin aika väsynyt. No silloin, kun mä lähdin mun ekasta seurasta KPV:stä, niin silloin se joukkojohtaja sanoi, että pitää aina pitää niinku ilofutiksessa mukana.